Liikuuko täällä joku? Mene! Nyt! Sängyn alle, sängyn alle, sängyn alle! Mene nyt sinne sängyn alle! Etkö kuullut, kun minä kutsuin sinua? Oikein hyvää päivää kaikille Soosak-pestillä taas. Tervetuloa tänne Five Nights at Freddy's Into the Pitin pariin. Kyllä, tämä peli julkaistiin toissa päivänä. Tämä perustuu ilmeisesti kirjaan, ensimmäiseen Five Nights at Freddy's kirjaan, mitä tehtiin. Se on semmoinen tarina nimeltä Into the Pit, ja tosiaan perustuu siihen kirjan tarinaan, tai koko kirjaan. Et joo, mä en ikinä lukenut mitään Five Nights at Freddy's kirjaa, joten mä en tiedä tämän pelin tarinasta yhtään mitään. Mä niin kuin menen täysin blindina tämän pelin pariin, mutta kyllä, tässä on meidän uusin FNAF-peli. Tämä on Megacat Studiosin ja Scott Cawthonin yhteistyötä. Ja tosiaan, saa nähdä minkälaista jälkeen. Mä näin tästä sen trailerin, se näytti yllättävän siistiltä. Tää on niinku tosi uniikki, tää on niinku niin erilainen FNAF-peli. Ja toivotan innolla. En tiedä minkälainen tarina, en tiedä gameplaystä mitään. Joten, let's go. Herranjumala. Kaikki nää niinku tunnelmusiikkia, kattokaa tota. Ilmeisesti ton nimi ei edes oo Spring Bonnie, se on niinku Pit Spring Bonnie. Mut mä en oo ihan täysin varmaan, kutsu sitä silti Spring Bonnieks. Mut joo, new game. Eiköhän mennä. Täällä on paljon slotteja. Okei. Tunnelmaa saadaan lisää tänne. Näin. Difficulty. Ai, tässä on difficulty. Creepy on se niinku perus. Joo, narratiivinen. Ehkä mennään tällä. Onkohan tässä oikeesti vaikea peli? Jos tässä on niinku erikseen difficulty, niin onko tää oikeesti niinku vaikea peli? Haa. Mä en tiedä mitään tämän pelin gameplaystä. Prologue. Mitä? Miksi ei voi mitään mielenkiintoista tapahtua täällä? Oswald, on aika mennä, isä sanoo Oswaldille. Tää on Oswald, mitä pelataan tässä pelissä. Se, miksi se piirtää näin pelottavia kuvia? Voidaan oikein panna vaeita. Herra jumalta, näyttää hyvältä. Miksi sä piirrät noin creepyä kuvia Springbonista? Tiedätkö, että sisällä on William Afton murhaamassa lapsia? Eikö ole mitään muuta paikkaa, minne mennä? Pizza oli hyvää ensimmäisessä parissa paikassa. Haluan jotain uutta tehdä. Minä menen sisälle, otan pizzaa ja joo, täällä on tylsä kesä. Kieltäisiä seiniä tunteja. Mitä hauskaa siinä on? Olen melkein jopa iloinen, että koulu alkaa huomenna. Aika hyvin tehty tämä peli, koska mulla alkaa koulu niinku ensi viikolla, nyt on niinku perjantai. Olen pahoillani poika, nyt me mennään samaan paikkaan. Eli, mikä tää niinku, onks tää niinku Fazbear, mikä tän paikan nimi on? Freddy Fazbear's Pizza tai joku. Raha on ollut tiukissa sen jälkeen, kun asiat sulkeutu. Miksi me voi vaan mennä toiseen kylään, minne kaikki muutkin muuttavat? Kaikki ystäväni ovat siellä nytteenä. Ei voi olla niin vaikeaa vaarille kulkea muutamaa mailia. Jaa. Can't we just back grandma up in the bubble? Jaa. Eli Oswald ei halua asua täällä kylässä. Tehdään diili. Jos se otus on siellä yhä, annan sinulle pari euroa. Saadakseni toisen niinku, aha, toisen pizzaslaissi. Mikä otus? Herranjumala. Steelteera. Mä kuollut rottaa. Tästä se tuli. Mä mietin, kun mun Discordissa mä mietin kuolleen jotain kuvia. Se tuli tästä pelistä. Damn! Miks meidän niinku pitää olla täällä? Meidän pitää varmaan viettää vaan aikaa täällä, kun se menee töihin. Minkälainen isä olen, jos en saa häntä iloiseksi? Tai en voi ruokkia häntä muilla kuin pizzalla. Aa, sen takia se vie meidät tänne, kun me ei voida syödä muuta kuin pizzaa. Ei saa massia. Joo. Herranjumala. Myöhässä taas isä. Eli se laittoi sen tänne syömään pizzaa ja sit se tulee hakee se. Okei. Okay. Ron, mistä mä juokse? Shiftistä. Käyhän järkeä. Hirveltä se ei varmaan tarvi ollenkaan. Leikkaisi. Kartta MS:stä. Ai, tässä on kartta tässä pelissä. Okei, tää on... Mä luulen, että tää on paljon pienempi peli, mutta tässä on oikein kartta. Locks. Okei. Inventory. No, ehkä mä näytän vaan kierteleen täällä sitten. Let's go. Okei, tää on vähän siis. Tarvitsi tässä pelissä niinku hiirtää ollenkaan. Mä veikkaan, että ei. Vai jos mä voin klikata jonnekin asioiden kohdalla, niin mä käytän hiirtä. Jos mä voin mennä tästä. Ehkä mä mieluummin painan hiirtä. En mä tiedä, se mulla... Mä en oo tottunut pelaan tämän tyyppisiä pelejä näppäimistöllä. Voinko mä puhua sulle? Voi. Haluatko toisen slicein juustoa ja... appelsiinin soodaa? En juuri nytte. Kato vaan paikkoja. Joo, eipä täällä oikein mitään nähtävää. Paljon seittejä.
Dust Bunny, mikä on Dust Bunnies? Lupasin isälle, että odon täällä. Joo, eli ei mennä sinne suuntaan. Eli toi on niinku exitti. Käy vähän järkeä. Tää on luontevalta talo, oot käyttämättä hiirtä. Mä katon nyt, mikä on mulle luontavin tapa pelaa tätä. Vettä vain. Ei ole oranssia soodaa täällä. Miks mä sanon orange soda? Miksi? Siis se on appelsiinisoodaa. Tai mehua. Ovi on lukossa. Kaikki ovet on vaan lukossa. Ehkä mä häiritsen näitä. Saanko mä meidän slicein vielä? Aha, kenäänkin ovi, joka ei ole lukossa. Hei, se on olemassa! Näyttää aika ällöttävältä. Mitenköhän isäni reagoisi, jos minä piiloutuisin ja olisin kateissa hetken aikaa? Ehkä se opettaisi hänelle opetuksen. Että jätä minua niin creepyin paikkaan. Hide in the pit. Mä tiedän, mitä tapahtuu, jos mä menen tonne. Do not use. Siellä näkyy taustalla jotain kuvia. Hetkinen. Joo, siinä oli ennen. Onkohan tää Jeff Pizza joku vanha Freddy Fazbear's Pizza? Ui saakeli, peli ensimmäinen jumpscare, mä sain kerran ihan... Se on kuule paskahalvauksen täällä. Do not use. Toivotaan, että en saa mitään matoja. Okei. Ja kohta me päädytään ainakin toiseen realmiin, ainakin... Aha! Mulla olis me menneisyydessä. Mitä? Me mentiin pallomereen, nyt me ollaan jossain bileissä täällä. Mä vähän ihmeessä. Exportaria on meidän missioni. Isä sanoi, että menemme elokuviin myöhemmin. No mitä te katotte? Jotain haamuihin liittyvää. Ghostbusters. Don't get slimed. No ei viittaa Ghostbustersi. Okei. Okay. Kun on bileet täällä? Mikäs sulla on? Nämä haamut näyttävät semmoista, mitä minä piirrän. Tietääks Oswaldille mikä niinku, mihin aikaan tässä juottuu? Mikä vuosi tää on, milloin tää peli tapahtuu? En tiiä. Aaaa! Freddy Pony! Chica! Kaikki mahdollinen! Pony on paras! Ottako hän pyyntöjä? Hei, mä haluun tulla kattoo, ei päästäkään mut eteen! Sieltä Chica tekee tai kanatanssia, flossaa tai jotain. Vähän siistiä. Freddy Fazbear's Pizza, niin joo, me mentiin ajassa taaksepäin, että Jeff's Pizza tuli Freddy Fazbear's Pizzan jälkeen. Okei, eli kun Freddy Fazbear's Pizza hydättiin, se tuli Jeff's Pizza. Sen takia se on niin paska paikka. Mikään ei voita Freddy Fazbear's Pizzaa. Pääseks tänne? Ovi on lukossa, mistä aina huutaa? Ovi on lukossa! Haluatko pelata Pizza Rolleria kanssamme, os? Kuulostaa kivalta, mutta en tiedä, mitä sinun pitää tehdä siinä. Hop! Mikä? Spring Bunny on tuo! Haluan puhua lisää elokuvista kanssasi. Seuraa meitä arkadeen. En tiedä mitä on meneillään, mutta... Siis tää Oswald reagoi niin tavallisesti siinä, että se on niinku eri realmissa tällä hetkellä. Niin se on meidän tänne. Ovi on lukossa. Mä tiedän, että täällä on Spring Bunny täällä mukana. Niin Spring Bunnyhan on William Afton siinä asussa. Ja sit se johtajana niinku johdatti lapsia sen luokse ja murhas niitä. Et se on täällä paikassa. Tappaputki varmaan sää tällä hetkellä. Me mennään arkaliin, no se on tänne päin jonnekin. Tossa tiskelää ketään. A coupon for a foxy spider palooza. Näyttää paljon paremmalta paikalta kuin Jeff's Pizza. Mihin me niinku pitäis mennä? Mappia katsotaan. Se on tästä niinku ylöspäin, niin arkade. Ventti. Mä näin trailerissa, että venttejä ei voi mennä piiloon. Tota saakin Spring Bunny tai jotain. Onko vitsi jotain siistiä, herra jumala. Onks nää ne kaks muksua, mitä mä puhuin äsken? Oletko koskaan pelannut Pizza Rolleria, os? En Pizza Rolleria, mutta olen nähnyt jotain sellaista. Tämä on viimeisin ja paras malli Fazbearsissa, joten joo. Mitä Fazbears? Muksu ei tiedä, joo, tää Oswald ei tiedä, mikä on Freddy Fazbear's Pizza, tai tää missä me niinku ollaan tällä hetkellä. Okei, arcade minipeli. Eli pitäis olla niin paljon pojongeja kuin pystyy, kun mä tiedän mitä tää toimii, mä oon tehdä kontrollia välttämättä. Mike! Onpa interesting, että on muksun nimi, mä en tiedä, onks mun feskimitessä tiellä, mutta toisen muksun nimi on Mike. Onpa mielenkiintoista. Mikä sattuma? Okei, mitä mun tää painaa, eetä vai? Mä toi mun lyönti. Okei, kokeile os. Mitä mun pitää painaa? Spacea. Pelkä 10 pistettä. Okei, pitää painaa spacea pohjaa, jos on ollut mahdollisimman kovan lyönne. No niin, Mike pistää siellä. 50!
Vau, wow, tässä aika hyvä Mike. Mike on paras pizzarollilla pelaaja koko kylässä. Okei. Okay. No, kokeillaan samanlailla. Siitä. Jäsenek, ei, come on. Vasta nyt ollaan pikkuhiljaa hiffanilla kontrolle. Here I go. Ei se ollut hyvin. Se hävettää vaan toi. Jos pitää sataseen sieltä. Ei Mikea voi voittaa tässä. Ja satana on niin isoja pistemäärä, mitä tässä niin kuin on. Okei, otetaan toho. Ja sitten tommonen lyönti. Noni! Mitä? Saanko mä olleeka pisteitä? Taas 50. Tää on ihan kusetusta. Kuulen, että meillä on uusi opettaja tänään. Ei mennä, se on Mrs. Meacham. No, sitäkin nimi. Viimeinen pallo. No nyt sieltä tulee hyvät pisteet. No 20 oli paras, mitä tähän mennessä on saanut. 40 pistettä, saa kun 300 pistettä tai jotain. Ei olisi tarvinnut mennä ottaa niin tosissaan uutta tyyppiä vastaan. Pitää motivoida häntä, että hän pelaa paremmin ensi kerralla. Pelataanko hippaa mieluummin? Todellakin, se antaa osille mahdollisuuden tutustua tähän paikkaan paremmin. Okei. Minä olen ensimmäinen. Valmiina juoksemaan. Tänne! Don't get caught. Eiku, aah, toi oot. Okei, just on vakarku, just on vakarku. Äkkiä, se tulee sieltä. Joks mä niinku ympäri tää paikkaan, niin jos se tulee jahtaa mua tällä hetkellä? Onks mennä piiloon täällä? Mä en tiedä, oi jos tulee sieltä, mene! Mene se vielä kiinni, tänne, onks täällä jotain? Ei, se ei liiku. Minne meidän kuuluu mennä täällä? Ei! Se nappas mut, catch you! Mitäs pelataan piilosta? No se on peli, jossa mä oon hyvä. Okei. Okay. Find somewhere to hide. Katsotaas karttaa. Me voitais mennä puolapittiin piiloon, mutta haluuks mä? Jos me päästään niinku... Tonne ei vielä päässy. Minä sinne arkadeen jonnekin arcade-pelikoneen taakse piiloon. Hyväs pehmoleluja. Freddy Bonnit sika pehmoleluja. Selvä. Tää ei oo auki edelleenkään. Eiku nyt se on auki. Tyhjä puku! Oswald, hide in the suit. Oswald, onks se tosissa? Sä eikö olet maan June! Ah, nyt se tietää mikä vuosi on. Eli tää Freddy Fazbear's Pizza 1985-luvulla. Tämä on kuin vanhassa elokuvassa. Kuulen askeleita, pakko piiloutua. Miks sä meet sinne mä voin katsoa tällain ympärille. Sieltä tulee Springpony eikä tuukki. Ei! Tämä mittari näyttää kuinka paljon ääntä pidät. Pysy hiljaisena. Ne ei tiedä, että mä oon täällä. Ne tenttii. Oh, toi menee kans piiloon, toi oli piiloutuja. Okei. Okay. Tietääks, että se on tuo? Ha, hyvä erityis, mutta minä kuulen sinun hengitysäänen. Okei, okay. Löysitkö Ossia vielä? Hän on hiljaa, niin kuin, tosi kuin sinä. Okei. Okay. Joo, ne ei ikinä tajua, että me ollaan täällä puvun sisällä. Miksi me ollaan täällä? Onks täällä joku kolmen Freddy puku tai jotain? Ha, he eivät koskaan löydä minua. Oh shit, no niin, nyt se Springboni lähtee täällä tappaputkelle. Mitä? Hold. Mitä mun pitää holdaa? Tätä. Oh, me voidaan pitää tää hengitystä painamalla spacea pohjaa. Release. Mitä helvettiä? Eli spacea painamalla pohjaa voi pidättää hengitystä, mutta se kostautuu sitten. Mikä tuo oli? Herra Jumala, sulle pelottava. Minun ei varmaan pitäisi olla täällä. Joo, ei sun pitäisi. Meitä on meneillä, Ossi. Nyt tää muuttuu kauhupeliksi. Onko tää peli oikeasti pelottava? Kaikki panikoi täällä. Napatkaa lapset! Lähteekö se niinku tappoputkelle täällä? Haloo, onko täällä ketään? Chip, Mike! Huutaminen on turhaa. Liian moni ihminen huutaa tällä hetkellä. Mitä täällä on meneillään? Oh, jos me juostamme yritetään ääntä. Tää on ihan niinku tossa Mr. Hobbs Playhouse. Siinähän pitää olla niinku hiljaa. Joku blokkaa tota. Okei, okay, varsin mennä penttiin. Niin pitää mennä etsiin ne. Chippiä ja Maikkia. No mennään. Mä en tiedä, onko se mikään fiksu idea. Mä en tiedä, pitääks mun juosta, jos mä pidän ääntä, jos mä juoksen. Onks se target minipelejä pelaa? Meillä ei ole pelitoukkeneita tähän. Joo, no me vaatii toukkeneita.
Mitä täällä tapahtuu? Kuuluu hirveesti vaan jotain huutoa. Täällä kaikki on niinku... toi yks pelottelee näitä. What? Todettiin, että se yks pelottelee, että ne juoksee karkuun sitä. Mitä täällä tapahtuu? Mä en tähän vaikka aina kattoo. Okei! Mä menen eri suuntaan kuin muut. Mä en tiedä, onko se hyvä asia. Onks täällä ketään? Mihin animatronikit katos? Siinähän ne. Oi. Mitä tapahtui? On noilla kun ruvetaan, onko se jotenkin temppuilee vai? Vai toimiks nää animatronikit? En tiiä. Sinne täällä. Look for Chip and Mike. Mä en tiedä, mä oon vielä meet tonne. Mun ehkä pitäis mennä, mutta jos Chip and Mike on jossain täällä, niin... Kai mä sit käydään paikkoja läpi täällä. Oh shit. Kaikki ovet on kyllä lukossa. Tää ei. Moi! Herran jumala. Ai tuu tänne päin. No thank you. Mä en tykkää sun lelivalon silmistä. Sun lelivalon silmät on liikaa mulle. Se istuu mun kimppu, se halus vaan johdattaa mua. Se pyytää minua seuraamaan. Ehkä se oli Chip ja Mike. Luuletko, että Chip ja Mike on tuo puvun sisällä? Follow the creature! Oswald, sulla ei ole mitään itsepuolustus niinku taitoja tai vaistoa. Follow the creature. En mä tiedä mihin se meni, me ei päästä tonne huoneeseen enää. Tonne ei pääse takaisinpäin enää. Me ei voida edes juosta enää, me ollaan liian peloissa. Päästäis me eteenpäin, päästään. Onks se tossa? Onks toi ilmapallo mitä tossa? Osvaldin syke kasvaa. Siis onks se tossa nurkassa tällä hetkellä? Ei ollu, se oli ilmapalloja. Moi, sä pystyt mua seuraa sua. Pitää olla valmiina panna spacea. Okei, escape, pannutaan hevon helvettiin täältä, sos. Miks sä Osvald pysit seuraamaan sitä? Näyttekö se ystävälliseltä? No ei vitussa. Ei, menee vaikka mennä jonnekin, tänne. Äkkiä. Missä se pitti on? Täällä, eikö se ole täällä? Mä veikkaan, että meidän pitää mennä tänne. Mä en tiedä seuraaksi, jos mun tällä hetkellä he Spring Bonnie. No, ainakin me escapeattiin. What the hell? Aha. Tuollahan on, ai saan meidän faija. Oswald, mitä sinulla kävi mielessä? Menit piiloon noin älyttävään paikkaan. Etkö kuullut, kun minä kutsuin sinua? Huu! Mitä? Isä, ei! Se nappas meidän faija, mitä? Ei, vedetään se! Vedetään! Ramppa! Noni. Oh shit. Pääsikö se pois sieltä? Pääsi. Okei, onks kaikki hyvin? Miks se silmät hootaa? Isä, oletko kunnossa? What? Mä näin hetken aikaa sen, että se muuttui Springboniksi. Hyvää yötä. Hei, Jeff. Isossa niin on vialla. Hän näyttää ihan hyvältä minun mielestä. Pöly varmaan meni vain päähäsi, muksu. Mene kotiin, ota rennosti. Odota. Joo, jotain tuolla kyllä nyt tapahtui. Oliko täällä koko ajan tommonen kaljavaha, mikä tällä tällä hetkellä on? Mä en oo varma. Mut jotenkin se Springboard jotenkin yhdistyi siihen. Night, yks tässä on öitä. Oswaldin koti. Aha! Mitä sinä teit isälläni? Minne sinä viet minua? Siinä näkyy Springboardi tuossa heijastuksessa ja väliin tuossa auton peilissä tai tuossa. Mitä tiedät, miten ajetaan edes? What the hell? Mitä? Miten sinä tiedät, missä minä asun? What the fuck? Mä oon niin paljon kysymyksiä. Juoksee Osma! Aha? Mitä täällä tapahtuu? Joku ei lukenut kirjaa, niin ei ymmärrä. Mutta tää pitäis kirjoittaa sen kirjan tarina niin kuin ihan hyvin varmaan. Kissakin saatana pelkää. Minä menen vain huoneeseeni täksi yöksi. Okei. Mitä tapahtuu? Mitä minun pitäisi tehdä? Minä soitan äidille. Ehkä hän tietää, mitä pitää tehdä. Puhelin on varmaan isän huoneessa. Eli meidän pitää mennä. Kalmaamme. Soitetaan mutsille. Tässä on siis Oswaldin huone. Täällä on näitä piirustuksia.
Alright, onks mitään mappia tänne paikkaan? On. Herran jumala. Our house. Me voidaan piiloutua sängyn alle. Mä en oo koskaan elämässäni voinut näin huonosti. Okei. Okay. Täällä on master bedroomi, niin siellä on varmaan se puhelin sitten. Oh shit. Springboni on sammunut siihen. Näin isän puhelimen yöpöydällä. Mutta minun tarvitsee jotenkin saada toi otus sieltä pois ensin. Ehkä voin kovalla äänellä saada sen pois sieltä. Tää okei, okay, tehdään kovaa ääntä. Tää juokseminen ei silläkään tee tarpeeksi ääntä. Ehkä tää. Okei, okay, pitää piiloutua. Mene. Piiloudu! Okei. Okay. Joo, tossa näkyy kuinka paljon me tehdään ääntä. Meillä on punaisella toi äänenteko. Eikö se tuu tänne huoneeseen? Aa! Tämä tarvitsee batteria, tästä tekee ääntä. Mikä toi ääni on? Okei, me tarvitaan pattereita. Onks täällä pattereita? Pelkkiä kyniä tuolla. Me tarvitaan tohon robottiin pattereita, se tekee ääntä. Toi tekee ääntä. Vähän, mut aika hemmetin vähän, kuten näette. Mistä me saadaan pattereita? Hyi, en todellakaan laita paloja pois. Onks se hyvä siellä huoneessa? Onko se mennyt takaisin sinne? Ei täällä ole ketään nyttä. Siinä on puhelin. Ei, elämme sängyn alle. Pois sieltä, Oswald, pois. Soitetaan nyt. Open inventory. Iistä. Okei. Okay. Open phone. Missä ovat numerot? Muistaako isä vaan ne kaikki? Okei, eli me ei tiedä, mikä on Oswaldin äidin numero. Se lukee jossain talossa. Okei. Okay. Olisiko se jossain... Kuvataan perheestä on tossa. Se on jossain lipastossa varmaan joku muistilappu tai joku. Liikuuks täällä joku? Mene! Nyt Sängyn alla! Mene nyt siihen sängyn alle! Ei oo niin vaikeeta mennä sängyn alle! Pidetään hengitystä. Mitä helvettiä? Eli meidän pitää löytää Oswaldin äidin puhelinnumero jostain täällä kämpästä. Samalla kun toi liikkuu täällä kämpässä. Ai se jätti pariston. Okei, me voidaan laittaa hämynyttä. Mä en tiedä, onko sitä hyötyä nyt hirveästi. Kai sitä jotain hyötyä, no. Tonne voi mennä piiloon, se on hyvä tietää. Onks mulla mitään hajoa, missä se kulkee täällä? Kai mä kuulen kävelyääniä sitten. Missä se on täällä? Mistä hemmetissä löytää se puhelinnumero? Täällä on niin paljon kaikkea hyllyä sun muita. Aha! Paristo! Ja flashlightti. Hetkinen, onks mitään flashlightti? Ei oo. Laitetaan valo päälle. No älä viitti, toi valo on noin paska. Ei! Mun ei pitänyt pitää ääntä! Okei. Apua, pois. Oh, tänne voi piiloutua! Mä vahingossa pistin ääntä tänne, en mä tajunnu. Hups! Mistä mä löydän se puhelinnumero? Tää kämppä on ihan valtava. Älä tuu tänne päin. Kiitos. Nyt rukoilat sieltä täällä. Miksi toi nauraa? Tonne voi piiloutua. Mekaanikon numero. Do this numbers work. Me voidaan soittaa numeroihin. Tosta pääsee ullakolle. Toi pitäis ääntä. Mutta jos mennään tuonne kaappiin, sitten me hyrytään mitenkään. Mut se on tossa vieressä. Okei. Okay. Laitetaan ääntä. Olisikohan tuo ullakolla se oikea numero? Meillä on nyt kaksi numeroa, mikä voi olla mekaanikko sun muuta. Mä en tiedä, haluatko soittaa jollakin mekaanikolle. Me tarvitaan... Tässä onhan lukee Dial Moms number. Sen varmaan saa ullakolta. Joten katsotaan, jos täällä on. Jos jotain, mä veikkaan, että täältä löytyy se. Mom just the rock. Tää lähemmä äkkiä. Mä toivon, että täällä on joku jumpscare ihan varmasti. Tosta pääsee pois. Ehkä mä en juokse täällä, jos se kuulee se. Ei se kyllä kuule.
sopimukset tulossa tänne, sos. Uusi paristo. Kiva, mutta Ullako oli ihan turha paikka. Okei, mennään. Mulla on semmonen feelingki, että se oli tuolla meidän alhaalla. Mä kuulin jotain semmoista ääntä. Ellei täällä Osvaldilla kurnitse maha. Voidaan täällä melkein täällä Osvaldilla. Se ei oo siinä. Okei, se oli siellä. Pilo. Se ei voi tietää, että me ollaan täällä. Eikä se kerennyt nähdä. Oota. Game over. Mitä hemmettiä? Tossa on ihan sikoutolta kauhu. Onko se koko ajan living roomissa se tyyppi? Se on tuolla. Mene. Okei, tällä kertaa mä häätän näitä. Mitkä on ne napit, mitä mun pitää painaa? Aatattee. Riippuen minne suuntaan se kattoo. Ja se kattoo tonne suuntaan. Tuleeko se kattoon taas tänne? Nyt teetä. Okei, tää on ihan simppeli, Onneksi on sokee, eikä tää avattu, jos hakenin kaappia. Mene nyt please ainakin muualle, vaikka tuonne niinku... Kremlos on lähellä meitä. Mene sinne oikeelle, mä haluan mennä sinne living roomiin. Hei ai. Jääkaappeja meillä vielä katsottu. Tohon voi tehdä ääntä. Olisiko täällä? Hei tämä... Aha, noni! Noni, saat ihan me se. Tämä on mutsin numero. Okei. Okay. Nyt meillä on se. Mä haluan mennäkin turvalliseen paikkaan. Mä uskon, että tää... Keittiö on turvallisin paikka. Jos me tehdään tohon ääntä ja mennään toiseen huoneeseen, niin se on musta turvallinen taktiikka. Joten mennään tänne. Siitä, että me ollaan täällä. Se mennään sängyn alle soittamaan. Onko sängyn alla on turvallisin soittaa puhelu? Okei, katsotaan, mikä se numero oli. Mistä me nähdään se? Onko se tää kolmonen? Aa, tässä se on. Eli 4-5-6-8-3. 6-8-3, eli... YKK, ne. Sitten on 6-8-3. Äiti! Vastaa! On muuten vanha puhelin. Tämä ei ole Nokia. Tämä on vielä vanhempi kuin Nokia. Haloo! Äiti! Tämä hätätilanne. Mitä on meneillään? Se on isä. Hänessä on jotain vialla. Vaikka minä tulen sinne. Kiitos. Meet mom, tapa on mutsi. Miteks toi tulla tänne huoneeseen just kun mä oon lähdössä? Oh shit, jos toi menee... Juokseeks toi ulko-oven luokse? Koska se ei voi mennä, sehän on niinku murhaas Osvaldin mutsi. Ei, pääsepä pois täältä sängyn alta jotenkin. Hei, tuon täytyy olla äiti. Noni, mennään ulko-ovelle. Come on. Äkkiä. Tänne. Hyvä. Siinä. Osvaldin mutsi. Isä on kidnappattu ja hänet on muutettu... What? On nyt se vaihto taas ulkomuotoonsa. On tämä joku pränkki. Isä näyttää ihan kunnossa olevalta. Sinun ei pitäisi soittaa hätätilanteita turhaan. Etkö näe sitä? Eikö sä näet sen silmät hohtaa enemmän kuin saatana aurinkokonsona? Se silmät hohtaa kuin mun ledivalot tuolla taustalla. Käy kyllä paljon hohda tällä hetkellä. Noni. Se ei usko meitä. Kaikki toi vaiva. No tämä on minusta kiinni sitten. Isän täytyy olla jumissa siinä pallomeressä. Minun pitää päästä takaisin Jeffsiin. Okei. Okay. Find a way to escape. Uudestaan. Älä oo täällä. Nyt mene. Oh my god. Se tulee tänne ihan varmaan, kun se näkee, että me mentiin tänne. Stop the toys! S. Noi. Ne pitää painaa siis näppäimiä. Onpa siistejä. Teetä. Miks nää pallot liikkuu? Me tultiin nurvesti tänne sängyn alla, että pallotkin liikkuu täällä sängyn alla. Herra jumala. Tää pelin selviytyminen on siistejä. Tää on tämmösen niinku minipelejä, että on pitää selviytyä. Okei. Okay. Mitäs me niinku sitten tehdään? Mulla ei mitään hajua, minne se menee tuolta niinku... Mikä toi huone edes on? Halvei kakkosesta. Mihin se menee? Rukoilla, että se ei mene tonne... Niin mä kuvittelen, että se menee. Näin. Come on, me karataan täältä.
Siellä, ulko-ovi. Mene, mene, mene. Jees, päästin pihalle. Kuutut ja palpit. Mistä me edes ollaan? Missä on Jeff's Pizza? Aha, tässä on näin iso mappi. Nähdäänkö me koulu, library ja millä? Ai, tuolla on pizzeria. Selvä. Ei, voidaan vaan valita, mutta me pitää kävellä tänne. Me voidaan navigoida tällä. Aika siistiä. Jos sä häviät, niin yritä olla jäämättä kiinni. Kiitos peliin hienosta vihjeestä. Mene pallomereen. Mä veikkaan, että ne on sulkeutunut. Ei oo, ovi on auki yhä. Moi. Missä se edes oli se pallomeri? Eikö se oli siellä niinku missä ne animatronikit on? Joita täällä ei edes oo enää, koska me ollaan tulevaisuudessa tai täällä. Tai edes niinku nykyhetkessä ollaan. Okei, eli Oswaldin isän kanssa kidnappattu tänne toiseen realmiin. Ja se otti niinku sen ulkomuodon toi Springpony, tai toi Pit Springpony. No niin, nyt mitä etsiä faija. Mitä, itkeekö tuo lapsi? Eikä he ollut apua? Musta tuli, että se on skämmi. Find the kid. Täällä ei enää oo ketään. Milloin mä saan tässä pelissä taskulampu? Se olisi kyllä ihana. Onks toi Endeskeletonin sisä... Mitä helvettiä? Auta minua, pääse pois! Miten sinä sinne päädyit? Joku nappasi minut ja pakotti minut tänne. Tämä tuhoaa minut tämä asu. Pitää löytää... Okei. Meidän pitää löytää jotain, millä saan toi lapsi pois tuolta. Siis lapsi on tungettu Endeskeletonin sisälle. Vähän niinku FNAF 1:ssähän ne Freddy sun muut, nehän aikoo tunkea susta Endeskeletonin sisälle. Tai sieltä sen pukuu. Herra jumala. Okei. Ovi on lukossa. Onko jotain huonetta, mistä me voitais löytää? Backstage. Tai killarista voisi löytyä screwdriver tai tämmönen. Jos jostain, niin täältä löytyy työkaluja. Fuse box. Okei. Tokeni. Oh, tällä voidaan saada arcade-pelikone käyntiin. Nice. Tässä on varmaan paljon minipelejä. Herran jumala. Mulla on backroomeissa. Älä herää, toi herää. Sä heräät, etkö herääkki? Ah, yrittävät kurjata tätä. Toivottavasti se pysyy rikkinäisenä loputtomasti. Joo, toi en halua tota. Tuo ei auta minua juuri nyt. Ei mitään varmaan joskus myöhemmin tulla tonne. Tämä kuuluu minun isälleni. Hänen täytyy olla jossain täällä. Isänä lompakko. Joo. Olisiko täällä? Se on lukossa. Jakoavaimen täytyy olla tuolla. Just tää maasama pizzapaikka. Onkohan Jeffillä sama avain? Okei, okay, find the key. Eli nytkö meidän pitäisi niinku mennä Enteranselle veikkaisin? Avain takahuoneesta pidemmälle on lukittu. Tai niinku tarvii. Jos tämä on sama kuin Jeffin paikka, ehkä Jeffillä on sama avain. Et meidän niinku pitäisi mennä takaisin sinne todellisuuteen ja mennä kysyn Jeffiltä avaimia. Ihan kun se antaisi meille. Hei, onko sulla avainta kellariin? Ensin pallomeri ja nyt te kellari. Onko sulla tylsää muksu? Joo. Jees on semmoista jees. Tehdään sopimus. Meidän kahden välillä vaan. Vie roskat tuolla ja minä annan sulle avaimen. Eli tätä varten kerrotaan niitä juttuja. Flashlight. Eli F:stä voi laittaa. Mut siinä ei oo enää... Joo, pitää laittaa lisää varistoja. Okei. Toi sanoi, että se antaa meille avaimen. Aha. Tää kaatu. Jos me viedään roskat pihalle. Selvä. Mihin ne voi niinku viedä? Ei mun tänne pitänyt mennä. Onks se lähin roskis muka oikeesti täällä? Nämä Temilin roskikset. Temil Night 1. Tää on vieläkin Night 1. Tää on pitkä peli, herra jumala. No laitaas tänne ne. Dump the trash. Ah, siinä oli parista. Ei ollut sen vaikeampaa. Replaceataan toi paristo. Näin. Nyt meillä on taskulamppu. Mut säästetään tuo paristoa tässä. Onks täällä jotain? Itse se on kovin tarpeellinen. Ai sehän on muuten toi niinku trash gangi. Tässä on, onks toi trash gangi? On. Okei, okay, kiva. Noni. Tässä on avain kuten lupasi. Sitten mennään takaisin sinne painoja, se realmi. Look for a screwdriver in the basement. Joo, sieltähän me saadaan sen. Sitten me saadaan pelastettua se saakeli muksu luultavasti.
tästä me löydetään täältä. Siinä, key to the basement. Ja ne varmaan toimii siihen. Loistavaa. Ehkä. Nyt täältä tarvitaan kyllä valoa. Oh shit. Älä herää. Please, älä herää. Täällä voi mennä piiloon. Miksi täällä voi mennä piiloon? Ehkä se on tulevaisuutta varten. Ehkä se ei ole vielä tää hetki. Mistä me löytään screwdriver? Onko se tossa niinku seinällä, mikä tuolla? Siinä. Noni. Rescue the stuck kid. Musta tuntuu, että se ei oo ihan niin helppoa. Jotain tapahtuu, jos mä menen tonne. Jotain tapahtuu. Tää on vire. Okei, okay, taskulampu pois, ei tarvita sitä. Tää on saakeneen pelottavaa musiikkia täällä taustalla, tunnelmaa musiikkia. Onks se siellä vielä? Se on siinä. Hei, onks sä kunnossa, tai siis niin kunnossa kuin voit olla? Siinä, screwdriver, ius. Ah, shit. Pääseekö se vapaaksi sieltä? Pääsi. Herra jumala. Kiitos. Luulen, että olen tuolla jumissa lopullisesti. Hetki sitten vielä puhuin kaverilleni ja sitten... Mikä toi on? Kuulostaa häneltä. Hän voi olla vaarassa. Musta tuntuu, että toi on Spring Pony teeskentelemässä lapsen ääntä. Antaa olla. Lähetään helvettiin täältä. Odota. Etsin isääni. Etkö ole nähnyt häntä täällä? Hänellä on sininen paita. En ole nähnyt aikuista. Toivon, että voisin auttaa, mutta... Oh! Joo, mennään! Escape! Run, bitch, run! Mene! Se muksu jäi tänne kyllä nyt. Mene, escape! Okei, okay, tuleeko se perässä? Kyllä varmaan. En sano tarpeeksi aikaa etsiä isääni, mutta... Okei. Okay. Pitää mennä turvaan toistaiseksi. Mene kotiin. Siis toi kerkee niinku, toi koko ajan seuraa meitä. Eli se ei oo nyt siellä kotona tällä hetkellä, koska se on nyt tuo toisessa realmissa. Mut mitä?! Tää on flashback, eikö ookki? What?! Mitä flashbackia me nähdään? Siinä on Oswaldin äiti. Perhekuva. Mutta siinä perhekuvassa on Spring Pony. Ei! Se oli vain unta. No, ehkä pitäisi aloittaa päivä sitten. Get breakfast. Sä tän takissa. Don't jinx. Ai jaa. Okei, eli se on niinku ensimmäinen yö tässä pelissä. Okei, eli tässä pelissä on myös päiviä. Yöt ja päivät. Tää ei oo mikään kovin pitkä peli, tää on kai niinku muutaman tunnin peli. Et mä varmaan pelaan aika nopeasti läpi mun kanavalla, että tulee videoita. Hiljaa! Tässä pitää sitä videosta, jos pitää sitä videosta, laittakaa tämän videolle tykkäystä, tilatkaa mun kanava, mahdollisimmasta, ja nähdään tulevissa videossa streameissa, ja siihen asti se on outro-aika.